aika outoa nyt taas blogata. Yleisemminhan mä oon ollut kädinä vaan niinku Niklakselle ja Väinölle, mutta tällä kertaa mä lähden ite pelaa. Mikähän tää vois olla? Joku Tuukan Tour. Tetti Tour. Tettiläisen Touri. Joku äijä laittoi, että Brolekin näyttää tälle. No ei se kaukana oo. En jaksa. Huomenta. Hyvin nukuttu yö. Eka rundi. Silti väsyttää. Mun kyllä väsyttää kaikki ihan törkeen paljon. Mä lähden tohon lämpään. Riku tulee tossa myöhemmin. Eli mulla on Riku Vink mun kädinä tänä viikonloppuna. Let's go. Represent. Mikä on ollut äijän lempparihomma täällä Espoossa? Varmaan tämä Mäkkylän juna-asema. Tää hittaa vähän eri tavalla. Kieltämättä aika kaunis näkyy. Se näkee elämää. Se näkee liikennettä. Junat kulkee, dataa kulkee. Jokainen on hymyillyt tähän mennessä, kuka on vastaan tullut. Semmonen oli killanpeli. 2-2 päätty. Tosi tiukka oli loppuun asti. Siellä rupes vähän tuo Jätkäsaaren merituuli kylmämään, niin siellä käsitärräs koko ajan ei pystynyt kuvaamaan hirveästi. Mutta jos te käytte tälle niinku tourilla tai siis kisoissa tai muuta ja on niinku viikonlopun kisat tai kahden päivän kisat, niin kannattaa käydä aina niinku pelipäivien välissä tekemässä illalla jotain. Mullakin nyt, siis kun pelasin tänään niin huonosti, niin mulla on vähän unohtunut se huono kokemus. Se on tullut sellaista niinku hymyä taas iltaan ja sitä on kivempi lähteä huomennakin niinku pelaamaan. Ei mulla muuta. Mä väsyttää nyt aika paljon. Nähdään huomenna. Päivää itse asiassa. Ei oo enää huomenna. Tein sellaisen ratkaisun, että mä kävin pelaamassa ton mun kisakierroksen ihan rauhassa. Eli lähdin siis aamulla niinku toisessa lähössä jo, koska tulos oli eilen niin huono. Ja se oli itse asiassa ihan hyvä ratkaisu. Ja taidan tehdä myös sillä tavalla, että niinku huomenna myös jätän kameran tänne, koska mä vähän veikkaan, että noissa mun heitoissa ei oo hirveesti niinku kuvattavaa edes, koska ne nyt on mitä on. Mutta tehdään sillä tavalla, tossa itse asiassa meidän tiimipelaaja Lampaisen Teemu pelaa kärkikortissa nytten. Lähtee vähän reilu tunnin päästä. Mä teen nyt sillä tavalla, että mä lähden kuvaamaan sitä teille. Lähdetään katsoa vähän miten pojat pelaa tai ylipäätään niin kuin miten siellä menee, niin mä lähden sitä meininkiä sieltä vähän kuvaamaan. Pääsen vähän tunnelmaan siihen, että minkälaista siellä on. Ja tehdään sama myöskin huomenna. Mennään sinne sitten katsoa kärkikorttia ja tunnelmia ja näin, niin pääsette tekin näkemään sitä. Siinä alkaa ole aika lähettää radalle kärkikorttia. Kärkikortissa tällä hetkellä on kisaamassa Lauri Lehtinen, Mauri Vilman, Teemu Lampainen, Nestori Tuukkanen. Yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets. Just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she sliding. Tell her to mop it. Yeah, I got that going. Damn, she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that 90 in a hole. I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa.
say less. I'm back in that bag again. Yeah, yeah. Say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah, yeah. I'm back in that. Hey, where you going? Hey, hey. Back in that bag again. Now bring me around your friends. You know that I'm bagging them. Request me on Facebook. No, I ain't adding them. Positions I had her in. Hit from the back. That is splattering. Calling her friend. Tell her pull up. Word. Let's make it a gathering. They loving I said, the swagger. Baby, nah, I'm Matic now, but she loving the splash again. I just be cashing in her buns, just like a wedding. I'm crashing in. Hundreds on hundreds. I'm moving and grooving. She wanna cut up. I'ma slash again. Buckets on buckets. I'm switching and dishing. Back in my bag. Going back again. Oh, I feel like Aladdin. Yeah, I'm on a carpet flying through orbits. Ain't doing no talking. Why? They on my body as soon as I walk and be stalking. They loving the drip, they think I'm a force. It gotta move cautious. Back in my duffel, I'm working a double like I'm in an office. Tell them to watch it. Nah, I ain't talking my pockets. Just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she sliding. Tell her to mop it. Yeah, I got that on. Damn, she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that nani in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa. Say less. I'm back in that bag again. Yeah, yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah, what you doing? Yeah, yeah, I'm back in that. Hey, where you going? And you should know that we on this forever. You don't know me well, just ask again. And you should know that I'm with all the f. Why you sit down and just watch the film? And you should know that Khan got a bottle of Dom, feeling like Julio, pass it in. Mine on some M's, going in. Back in that bag where I'm going again. I'm dunking on him, just lower the rim. Free my. It's all in a pen. I hit it once, I'ma hit it again. She with me, you know she a 10. She a Barbie, you know I'm a Ken. Rolling some dope, and sipping some gin. It's always been us, never was them. Back in my bag, they know it's a gem. Tell them to watch it. Nah, I ain't talking my pockets. Just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that on. Damn, she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that nani in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa. Oh, say less. I'm back in that bag again. Yeah, yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah, yeah. I'm back in that. Hey. Where you going? Hey. Ei mitään kärkikorttihommia huomenna. Huomenna jatketaan. Hyvä, hienoa. Anna. Oikein hyvää huomenta. Se on sunnuntai, finaalipäivä. Olen matkalla mun kierrokselle, kello on nyt 8:30, about, vähän ylitte. Toivottavasti kuulette tästä, kun täällä tuulee jonkun verran. Viikonloppu on mennyt huonosti. Eilen pelasin vähän paremmin kuin ekana päivänä, mutta ei se silti niinku hyvä oo. Mutta hauskinta tässä on se, että me vedettiin Syrjäsen Toni, eli ykkösringin Tonin kanssa tommonen niinku lounaspetsi, että kumpi voittaa. Me ollaan nyt samassa kortissa, Toni johtaa mua 4. Niin meillä on sitten samassa puulissa tämmönen pikku oma kisa. Mikä tuomi sit sellaista pientä iloa vielä tähän, kun on mennyt muuten niin huonosti? Onko mulla itelläni mennyt motiviikon loppuna? Ei oikeastaan, kierroksilla nyt totta kai vähän harmittanut, mutta kyllä mulla on ollut kiva pelata. Tää on vaikea rata, niin en mä jotenkin, mä en sillä niinku keksi mitään selityksiä, miksi mä oon pelannut huonosti. Millivinossa sinne tänne putit ei oo osunut, vaikka olin silleen, että puttaaminen ei oo mulle se ongelma, mutta tänä viikonloppuna se itse asiassa on ollut mulle ongelma. Sä oot vähän niinku järjestänyt tän. Kyllä, toista vuotta TD-nä. Eli TD Ilkka Meriläinen, kaiken tän höskän takana, mitä täällä tapahtuu, väsyttääkö? Väsyttää. 6 tuntia on ollut unet viimeisen viikona ja yössä. 6 tuntia yössä. Ja en oo kaikkea tehnyt itse. Mä olen vaan ollut se, joka kirjoittaa lappuihin nimet. Onko tullut mitään sellaisia niin kuin sääntöjuttuja, mitä on pitänyt sitten setviä? Ei tänä vuonna. Viime vuonna oli se yksi väärältä kakkosen mandomissi ja jatko sitten siitä dropparin vierestä, kun tallin kakkosella on 2 isoa leveätä mattoa. Ja se oli merkattu vaan se oikeanpuolimmainen matto droppariksi. Niin yksi pelaaja pelasi siitä viereiseltä mattoa, että siitä tuli sitten semmoinen sääntösotku, että kun se on väärin pelattu väylä, niin se oli sitten +2 tulokseen. Että se oli vähän semmoinen synkkä paikka silleen, ikävä paikka silleen, että katsoo kilpailija, joka on keskittynyt ja on tosissaan ja haluaa pelata hyvin, ja sitten tulee tonne pikku virhe, ja sitten rankastaan 2 heittoa. Mutta säännöt on sääntöjä, niin se oli vähän synkkä semmoinen. Kyllä, sitä piti sitten soitella liitto, onneksi Aulun Tapani, niin auttoi siinä ja käytiin yhdessä sääntökirjaa läpi. Nämä tämmöiset poikkeustilanteet, peruspelihän on sitä, että kilpailijat osaa pelata, ei niille tarvitse kertoa mikään muuta kuin lähtöaika, ja sitten tulee laput palauttaa ja se on siinä. Enempi työtä on noista katsojista, että katsotaan, että ne antaa kilpailijoille pelata, ja sitten ne tosiaan, jos ne haluaa kilpailun kanssa keskustella tai nimmaria, niin sitten kierroksen jälkeen, kun kaikki on niin kuin ohi pelaamisesta. Onko sulle mitään vinkkiä antaa ensi kertaa, sanotaan nyt vaikka, että tulisi niin kuin Tallin Pro Tourille, niin sellaiselle pelaajalle, että mikä helpottaa häntä ja mikä helpottaa myöskin teitä? No jos ensimmäisestä pääsemisestä, niin jos et ole niissä rajoissa, niin villikorttia aina kannattaa hakea.
Et tota, jos et hae villikorttia, niin et sä sitä saakaan. Et kannattaa laittaa, nyt tuli tänä vuonna, olisiko tullut vähän toistakymmentä hakemusta ja 6 otet. Et suurin piirtein puolet ja puolet. Niin tota, kannattaa hakea villikorttia. Ja sitten pelaamisesta en mä oikein osaa sanoa, se kannattaa kysyä kokeneemmalta Pro Tourin kävijältä. Mutta eihän siis ohjeet löytyy Metrixin infosta ja tota, sitten kysyy Metrixin kautta tuolta ylläpidolta, eli se tulee TD:lle, apu-TD:lle ja mulle henkilökunnalle tulee se viesti sit, niin niiltä voi aina kysyä sit yhdessä selvitetään, jos ei tiedetä. Et näähän on vaan niinku, et periaatteessa matalan kynnyksen kisoja, jossa vaan nyt on korkea rating-raja. Mm, niin, ja kisassa lukee pro. Niin, näin just. Ja tuossa yhdessä vaiheessa meikäläisen kamerasta loppu rekordi. On vähän vielä opettelemista uuden kameran kanssa, mutta ei se mitään. Ilkka halusi vielä ihan loppuun kiittää kaikkia talkoolaisia ja kertoi sitä, miten ison työn he ovat tehneet, että ovat saaneet radan tuohon kuntoon ja kisaa järjestetty. Ja se on ihan faktaa, että ilman talkoolaisia ei tollaisia kisoja järjestettäisi. Heistä on äärettömän suuri apu tuolla, joten iso kiitos heille. No niin, nyt tästä on vierähtänyt pari tuntia, kun mä itse kävin pelaamassa. Pelasin parhaimman kierroksen, mitä mulla on tähän asti ollut. Ei siltikään vielä hyvä, mutta ei, siitä nyt ei se enempää. Hävisin Tonille lounaspetsiin ja tarjosin hänelle itse asiassa kierroksen jälkeen suoraan lounaan. Shoutoutti siinä radan vieressä oli itse asiassa tullut tämmönen niinku ruoka-auto, tämmönen ruokakoju, semmonen kuin Sanga. Sanga teki tota tollasia pulled pork toasteja. Ja voin kertoa, että oli nimittäin ihan törkeen hyvän makusta. Siis niin törkeen hyvän makusta tommosta niinku pulled pork leipää, et mulla oli pakko syödä niitä 2, ne oli niin hyviä. Mut nytten on kamppeet vähän pakkailtu tässä kämpillä. Viimeinen homma tälle viikonlopulle. Teemu laittoi eilen mulle viestiä, että voisiks mä mennä hänen kädikseen. Niin lähdetään keräämään Teemu ja toivotaan, että päästään hyville sijoille. Voittoa lähdetään ottaa. Meillä on tällä hetkellä muistaakseni 4 heiton ero Vilmaniin, joka johtaa tällä hetkellä. Keli on ihan karmea, tuolla on ihan järkyttävä tuuli. Siellä tänäänkin aikaisemmin niin näytti siltä, että siellä oli toi Prodigin kiekkoteltta, että se lähtee lentoon, kun tuuli niin paljon. Että saa nähdä, tulee ihan mielenkiintoinen viimeinen rundi. Mut pidemmittä puhuitta, lähdetään se takas taliin ja lähdetään kattoo, mitä viimeinen kierros kärkikortissa tuo sisällä. Itse asiassa yksi juttu vielä ennen kuin lähdetään. Mähän on tehnyt noita testivideoita nytten muutamia ja mulla on paljon noita PG:n testikiekkoja, mitä mä oon ottanut ja näyttänyt teille, kuinka ne lentää. Ne on mulla käyttämättömänä kotona. Mä teen nytten tämmösen perinteen. Mä otin kotoa 3 tällaista kiekkoa mukaan. Niin siellä on ollut itse asiassa 3 semmoista junioria joka päivä aamusta asti kattelemassa. Mä käyn antamassa niille jokaiselle yhden tommosen. Otetaan hyvä liikku. Mä ajattelin, että mä teen tästä ihan perinteen. Elikkä noissa Pro Tourin kisoissa, missä mä pyörin, niin mä otan sinne aina mukaan tommosen ja annan jollekin teistä. Joten kannattaa vähän käydä kyllä, jos näette mua. Siellä niin saatatte saada ilmaisia kiekkoja. Ei muuta. So, it's time to start Prodigy Disc Pro Tour 2023. First on 5 lead card. Mauri Vilman, Ville Ahokas, Lauri Lehtinen, Anne Ekman, Teemu Lampainen. Hyvä.